Moi! Tervetuloa katsomaan maalaamista. Mulle tuli sellainen olo, että mä haluan maalata itselleni sielunmuotokuvan ja niitä tulee 3 kappaletta. Yksi niistä on silloin kun minä olin vauva, niin Sille Liisalle. Toinen on Sille Liisalle, joka oli 4-vuotias. Ja 3. on sitten tälle Liisalle. Mulla on itsellä virallisesti vielä vauva, hän on alle 1-vuotias, 11 kuukautta. Ja sitten minulla on 4-vuotias lapsi. Ja he kummatkin nostaa musta niitä oppeja, mitä minä silloin kohtasin. Niin siis omassa elämässäni. Niin ajattelinpa nyt tämmöisen omaterapian itselleni. Ja toive ja ajatus tässä on tässä, että nämä tulisivat sinne mun näyttelyyn, joka on Leijonan aika nimellä. Tuolla että mä oon niin herkullisia, eikö ole? Mitä työtasoja. Teetä tietenkin. Mä tällä hetkellä juon paljon teetä. Aina joskus on sellaisia aikoja, että nauttii jostain tietysti. Ja jotenkin mulla on ollut tämmöset siis helmiäisvärit. Aha. Ja puuttuu kokonaan pensseli. Pussikat esiin. Niin jotenkin ihana, mä oon täällä mun lapsuuden kodissa. Rakas äiti ja rakas sisko on tuolla lasten kanssa ja olohuoneessa mä oon täällä mun pikkusiskon huoneessa. He hoitavat, pitää huolta mun vauvasta, joka nukkuu. Täällä itkuhälytin päivystää. No niin, katsotaan tulisiko tällä. Joo. Tulee kultaista väriä. Kun mä lähden maalaa ihmisille sielunmuotokuvia, niin se suuri lahja siinä mulle on niinku se, että mä saan aiheen maalata. Et jotenkin sitten nyt tavallaan nyt on sama, että mä ajattelen sitä yhdistyn siihen lapseen, joka teekupin haaste on siinä. Meinaan käyttää sitä pesuveteen. Kultaa. Mä vähän liuuttelen tätä. Ihan pieniä nappeja. Väreissä aina sellaisia laatueroja. Selkeästi on hyvä pigmentti. Ei lähde niin hyvin sitä väriä, mutta kullasta mulle tulee mieleen arvokkuus. Jotenkin ajattelen nyt, että mä ajattelin, että se istuu tuolta, on aivan ihana sohva tommonen. Ja hän istuu tuolta sisäinen pieni 11-kuukautinen vauva on vaikka siinä sohvalla. Kölliä nukkuu. Mä hänen yhdistyn ja hänelle teen kuvaa. Kulta on sellainen niin kuin arvo ja jotenkin sellainen arvokkuus. Kuullaan tulisiko tuolta. Täällä on muitakin näitä. Nyt on niin hyvä. Kastelee maalit tälleen niin kuin suihkuttaa akvarellit, niin ihan pehmenee sitten. Koska kuivaa niin kauhean, vaikka kuinka hyvä pigmentti ja hyvä väri sieltä tulee, niin sitten kun on kuivaa ja alkaa kastella niille, kaikki on esivalmisteltu. Tämmöistä esivalmistelujen aikaa tämä vauva, pieni Liisa. Sinulle on nyt esivalmistelujen aikaa ja sinä kultaista kehrää luot täällä vauva elämässä ja jotenkin on hauska, kun nyt mä oon täällä vanhempien kotona, niin tulee mieleen tää niin oma lapsuus siitä, että meillä on niin ihana tilanne, että oli paljon ihmisiä. Kaikissa asioissa on puolensa, siinä on myös hyviä puolia ollut. Ja nyt huomaa, kun tässä maalaa, niin helposti saattaa niin kuin, että ei kuuntelekaan sitä, mikä on se oma tunne sisällä. Kun tavallaan on niin rajaton yhtä kaiken kanssa pieni vauva, niin sitä niin kuin, on niin kuin, niin saattaa tavallaan niin kuin sen käänteinen huono puoli on siinä, tai huono, mutta sellainen puoli, että yksi ominaisuus, että ei opi tunnistamaan sitä omaa niin kuin erottelukykyä, että mikä on minusta ja mikä on toisesta. Ja sitten siinä on myös se rakkaus toisia kohtaan, tämä keltainen täältä tulee. Se rakkaus toisia kohtaan, tai nyt huomaatte varmaan sieltä, kun näette videolla paremmin, niin miten hyvä pigmentti toimii. Se näkyy se väri. Niin
Niin. Ai että tuli vähän niinku vuori mieleen kanssa tästä. Mulla lähtee niinku... Nyt kun tuli tää keltainen, se on ollut mulla sellainen lempiväri lapsena asti, lapsuudesta asti. Nyt on mun vauvali tuolta heräilee, otetaan pausalla. No niin, jatkakaamme. Sain lapselle patukat eteen. Kaanteli patukat. Niin se energiaa ihana kun toi äiti otti tuolta. Äiti mummutti lapsista kohta. Niin joo, mut tulee mieleen tästä joukosta tässä, niin tästä tulee niinku ihvi. Tässä on niinku semmoista valojoukkoa. Ja täällä on jotenkin, että nyt lähti toi tuolta. Lähti jotenkin tarina tästä syntymään. Niin tästä tulee se valojoukko, tästä nyt puhun siitä joukosta, johon mä synnyin. Jotenkin. Ja sitten mä koen olevani siinä, niin kun sanoin jo tossa, että oli semmonen niinku että suuressa joukossa on tavallaan niinku tommonen niinku, että voi, siis se varjopuoli voi olla siinä, että jää niinku omat tarpeet ja ehkä niinku se, mitä sisältä tuntuu, niin tunnistettamatta, että mikä on minusta ja mikä toisesta. Ja jotenkin mä ajattelin, että se tuntuu niinku pieni hahmo, mutta tää lähteekin tää, tässä niinku koen tää vuori, tässä on tämmönen vuori. Sitten täältä lähtee tää tämmönen niinku, mä ajattelin, että tässä tulee joku pieni vuorella rukoileva munkki vauva, mutta tää onkin tällainen ihan mieletön joku ihme lohikärme. Jotain tämmöistä eeppistä tarunohtoista niin tunnelmaa tässä on. Valuttaa tänne alas. Jotain tällaista norsumainen kärsä. Mutta se jotenkin se ei niin lähde tonne penssille eikä tänne, jotenkin tässä vaan se pyörii. Ja jotain niin kaunista. Ja sitten jotenkin tää, tässä tulee niin norsu mieleen. Täytyypä nyt norsu katsoa, mulla on sellaiset voimaeläinkirjat, että mitä. Että tästä tulee niinku mieleen tämmöinen, joka rakastaa näitä ihmisiä, jotka on täällä. Että hän on se, tää on nyt se pieni vauva. Ja tää on jotenkin tällainen niinku jotenkin mä koen tästä suurta rakkautta näitä kohtaa. Mä siis koen mun, esimerkiksi puhutaan mun niinku sukulaisista. Meillä on hyvin erilaisia ihmisiä niin kuin kaikki ihmiset ovat, niin voi vaan kuvitella, miten on erilaisia, mutta jotenkin mä koen suurta iloa mun suvusta. Siitä, että on sattunut syntyä semmoiseen perheeseen, että on paljon ihmisiä. Että joku semmoinen niin kuin yhteinen tarina siinä on, että on niin kuin meant to be. Sitten tavallaan siinä se tarjoilee myös kaikenlaista mahdollisuutta. Kaikenlaista tarinaa, mahdollisuutta näyttämään siihen, kun monesti se trauma tai joku semmoinen asia voi olla niin kuin, on kipeä joo, mutta se on semmoinen kasvun paikka, että siinä se sielu saa kasvaa. Sitten tässä tulee jotenkin semmoista äidillistä energiaa. Se ei tunnu siltä, että se olisi niin kuin se vauva, vaan enemmän se vauvan niin kuin henkijoukko. Ja tää niin kuin, indikon sininen on tämmöinen näkijän väri. Ja niin sen 6. aisti, mikä meillä ihmisillä on, niin kuin sen niin kuin vahva esiintulo tässä kuvassa. Mutta jotenkin tulee myös temppeli mieleen. Ja sitten se, varmaan tästä tulee se, että on syntynyt sellaiseen sukuun ja tarinaan, missä on se vahva niin kuin, halu semmoiseen niin kuin haettu yhteyttä korkeampaan. Ja sitten se on osoittautunut tavallaan käynyt semmoisen niin kuin uskonnon kautta, mutta se on silti sitä justiinsa. Se on juuri sitä semmoista niin kuin halua niin kuin etsiä sitä reittiä sinne alkulähteeseen ja syliin sinne taivaan syliin. Mun sisar sanoo. Nyt tulee oranssi. Se on tosi luova väri. Tää nyt sekoittuu tähän indikon siniseen. Antaa mennä. Jotenkin tää niin tähän juttelee tämän vauvan kanssa, sitä norsun kanssa, norsun energian kanssa. Se voi jotain muutakin olla. Mä koen, että se muodostaa yhdessä tämmöisen temppelinkin. Ja mä koen, että mun on jännä, että tähän tulee paljon tähän suvun asiaa. Vaikka puhutaan nyt siitä vauvasta. Mutta jotenkin se suvun tunne on semmoinen
tässä vahva. Jotenkin se semmoinen luova energia on tosi vahva. Mikä on varmaan ollut se, minkä vaatteen on halunnut pukea itselleen. Niin semmoisen, on kokenut, että lapsuudesta asti on saanut olla semmoisessa luovassa niin kuin kehdossa. Eräänlaisessa teatteriseurueessa, missä on kaikenlaista draamaa ja siis en tarkoita semmoista kaikenlaista, joo on varmasti draamaakin ja semmoista, mutta semmoista oikeasti olla on kokenut sellaista iloa luovuudesta. Siis ollaan myös tehty teatteria keskenään. Ai että tää keltainen vaan nousee. Tää on keltainen suhde itseen. Jännä, että tää keltainen suhde itseen, kun tuo ihmisen palle ja se kohta, missä sielu on kiinni kehossa, että sanotaan näin, niin se, jotenkin se tulee tähän joukko, joka täällä on ottaa ikään kuin vastaan sen vauvan. Tää on se valojoukko, tää on ne valo-olennot, jotka on täällä maan päällä mun perheessä ja jotka on tuolla taivaassa mun perheessä. Jotenkin kun on sellainen kynä, missä mun kynä on, taidan varmaan olla mukana. Jotenkin ihanaa tehdä tätä, mutta se hyvä fiilis. Jotenkin semmoinen vauva tulee tänne, se on tosi antautuneena köllii tuolla. Se on tommoinen nenä tuossa, vähän ja huulet tuossa ja tuolla se nukkuu. Ja se on tosi paljon rakkaudessa ja semmosessa kapaloitu tommoseen. Ja hauskasti tää lähtee niin mulla tosiaan oli hiuksia, totta. Synnyi tukka päässä. Niin. Niin monesti tuntuu siltä, kun mä lähdin tonne, että enää mulla myös akryylit tässä. Mutta nyt mä teen akvarelleilla. Niin siis tulee se olo, kun lähtee vaikka jonnekin meditaatiomatkalle, missä on edellisiä eläimiä tai jotain. On kuullut, että myös vähän ruumista irtautumisharjoituksessa saattaa lähteä sinne huiputtaa, vähän lähteä ylös alas maailmaan, peilimaailmaan. Niin, tai just sen vauvaksi nukkuu lyhyen leuka tuolla. Se kuuluu kuulemma vauvan fysiologi, varsinkin kun se syntyy, jos syntyy tuolta. Niin se tekee sen asennon, hakee tommosen. Ja sillä on punainen tukka, kuin rakkauden väri. Ja se tarkoittaa vanhaa rakkautta tässä kuvassa. Että vanhaa suhdetta on ja mä muistan sen itse, kun mulla on ollut sisaruksia, että miten rakastita on ollut miten ne sisarukset on ollut rakkaita, niin jotenkin se lähtee nyt pyörittämään tätä vauvaa tässä. Tämä norsu tässä pitää sylissä sitä ja tämä on tämmöisen temppelin syntynyt. Aika hauska, että tähän tuli tämmöinen fyysinen vauva. On täällä pähkinän sisällä. Jotenkin tää ei jännä, että lähteekö toi tämmönen juurisakran punainen, että eikö se pyörittää tällä tuommoisella, nyt se muuttuu ihanaksi tummaksi, mutta tämmöinen verenpunainen muuttuu varsinkin ton vihreän ja sinisen kanssa. On tämmöisessä ihanassa huolevissa äitin mosussa. Ja sitten kun se syntyy, se on nyt toi mun vauva on toi 11 kuukautta, se on ihan taapero, ei se mikään vauvakaan ole. Jotenkin aivan ihanaa. Toi itekin saanut olla selvä. Musta puhutaan, että mä oon ollut tosi naurava lapsi, mun toi poika on tosi naurava. Ja mun on jotenkin kadonnut sen ilo. Ja mä luulen, että siinä on ollut itsellä semmoinen viisaus, että miksi se on kadonnut tai valinnut niin, että se katoaa. Että jotenkin sen löytyminen. Ja just semmoinen, että on ollut viisaus myös siinä, että on ollut se aika, että on ollut teekuppi. Että ei ole uskaltanut olla yhteydessä muihin ihmisiin ja halunnut rajata ja on vaikka ollut kuormittunut paljon tilanteista, sosiaalisista tilanteista tai jos jotenkin silleen
niin on saanut sitä aikaa kasvaa ja kehittyä. Ja se herkkyys tietynlainen, niin monella niin luovalla ihmisellä ja herkällä ihmisellä on sellainen olo, että ei niin sovi siihen maailmaan. Tai vaikka se olisi kuinka samanlaisia ihmisiä, samanlainen ympäristö, niin että jotenkin sellainen, niin kuin, että on aika kasvaa. Että löytyy oikeasti, että sitten on niin omassa voimassa. Ja sitten jos ihminen on vaikka jo tälleen, niin kuin tällaisella polulla kuin minä, että niin kuin puhun niin kuin henkisyydestä tai vaikka ihminen olisi jollain tavalla jossain aatteessa tai uskonnossa, ei kannata tehdä ihmisistä sellaisia päätelmiä, että ne on tietynlaisia, vaan aina niin yksi niin tutustua. Että kun tämä maailma on sellainen, että jos haluaa tehdä asioita, niin täytyy niin kuin valita joku ulkomuoto. Ei voi niin kuin leijailla, tai voi leijailla niin sellaisena eteerisenä olentona, mutta sitten ei tavallaan tässä konkreettisessa maailmassa itse huomasin, että tämä on niin mun totuus. Voi olla, että toiselle ei ole, mutta on tavallaan niin kuin joutunut valitsemaan sellaisen, niin kuin, että rohkeasti on oma itsensä siitäkin huolimatta, vaikka joku ajattelisi, että no nyt toi on tommonen. Sitten kuitenkin kun on joku itsensä, joku monista itsestänsä, niin ihana kun puhun tästä itsenä olemisesta, kun nyt tulee tätä keltaista väriä tänne. Se on just semmoinen itsenä olemisen väri. Aivan ihana, sinnekin näkyy hienosti. Mä katson tuosta videolta, kun mä näen ruudun, niin tosi kauniisti nämä värit laskeutuu. Mä laitan sitten kuvan siihen vielä, niin kuin, jos olisi 2 kameraa, niin pystyisi ottaa siitä niin kuin, ehkä jossain kohtaa. Että kun se kuva niin sit läheltä näkee sen niin kuin, aika nopeutettuna siitä. Mä en nyt lähde sinne maalaan. Jotenkin hyvin kaunista. Sitten ihanasti toi valo toi indigonsininen täältä. Et mä koen itselle sen indigonsinisen tosi tärkeänä värinä. Ei mitenkään ylinostettuna sen selväaistisuuden. Mä koen sen tosi johdattavana. Ehkä semmoisena, niin kun mä ajattelen, että kaikki maailmassa on sitä elämän ilmentymistä. Ne on kaikki asiat. Ja sitten jotenkin tämä 6. aistin väri on semmoinen, niin kun sitä ei tässä maailmassa kohdata ja hyväksytä sillä lailla. Ja se on semmoisen tietynlaisen herkkyyden ja niin kuin, väri, niin sitä on joutunut painaa ehkä piiloon ja pelätäkin. Niin sitten jotenkin se on ollutkin se, mikä itsellä niin kuin, tuonut hyvinvointia ja johdattanut siihen, miten itse kokee niin kuin, esimerkiksi niin kuin rakkauden ja semmoisen Jumalan olemassaolon. Tai mahdollisuuden siihen semmoiseen. Niin kuin. Ja lapsi on muuten sellainen niin kuin, ihana, kun se ei niin kuin, mieti, että tämmöisiä määrittelyjä, että se vaan niin kuin, on siinä hetkessä. Ja jotenkin tätä kultaa vaan tuodaan nyt tähän. Mun täytyy muuten hommata oikeasti semmoinen kultaväri, mikä olisi niin kuin, hyvä pigmentti. Antaa nää mun tyttärelle. Se on kova luomaan kanssa. Hän on sitten niin tää 4-vuotias, hänen maalaus on seuraava. Katsotaan, pystyykö me tekemään samalla tässä. Jotenkin aivan rakasta ja aivan niin ihana. Ja sitten kun tiedän itse nyt, mitä tuntuu pitää omaa palleroita sylissä. Miten ihana tää on poski. Sitten nyt tietää itse, kun äiti, että miten voi olla, varsinkin kun tämmöisenä ihmisenä, ja kokee syvällisesti asioita, niin kuin ihan tämmöinen keijukaislapsi. Se on tämmöinen niin kuin korva. Niin miten sitä kokee, niin se äitiys on vähän sellainen, että se vie ihmistä aika syviin vesiin. Niin kuin se on luonnon juttu. Että se jotenkin, mä huomasin itse, kun mä olin lapsivuoteessa just synnytyksen jälkeen, että mä koen sen jännästi niin kuin viisaana sen. Kun meillä syntyi vauva kotiin suunnitellusti ja se oli niin kuin, mä sain mennä omaan sänkyyn ja sitten alkaa siinä prosessoimaan sitä, että jotenkin se kehon tuntemukset ja just se voimakas kokemus, sen synnytyksen läpikäynti, niin miten ne, mä vaikea selittää, kun jotenkin alitajuisesti tunsin, miten se niin kuin punoo mua yhteen sen vauvan kanssa. Ja mulla oli siinä ihana tuki, jonka kanssa mä sain niin kuin käydä sitä niin kuin synnytystä läpi niin, että jos tuli joku, ettei pysty kohtaamaan, niin sitten pystyin käsittelemään niitä asioita. Jotenkin mä tässä, niin kuin mä käsittelin ne asiat, niin se jatkuu etenemistä se synnytys. Mä jotenkin koen tässä, niin kuin muuten tulee tätä juurisakran väriä, ja mä puhun näin, niin tulee äiti mieleen. Että se lahja, minkä äiti antaa lapselle, on se elämänlahja.
Ja se on tosi arvokas lahja. Se on mitä mä oon antanut mun lapsille, mitä mun äiti on antanut mulle. Ja tavallaan miten kauniisti niin mun selkeästi mun suvussa ei ollut sellaista, että meillä on jotenkin synnytyksestäkin puhuttu ainakin avoimesti, vaikka ehkä ton 40-50-luvun niin saattamassa semmoisia seksuaalisista asioista niin haastavaa puhua, koska niin näiden ihmisten kanssa, koska heillä ei ole tatoa. Heille ei ole puhuttu sitä niin tavallaan kuitenkin se hirveän luontevaa ollut tämä asia. Et ehkä silleen niin jollain tasolla aistinut se, että se on ollut äidille niin luonteva asia saada lapsia. Ja jotenkin sellainen luottamus kehoon on ollut. Nyt se tulee tää juurisakran väri. Tää hauskasti, tää on just täällä kehtona. Juurisakran väri on oikeasti tosi tarpeellinen, vaikka siellä on myös sellaiset primäärit pellot meidän tuolla häntäluun tyvessä. Mutta siellä on myös kaikki turva ja se lahja, mikä me saadaan meidän niin sukulinjoista. Jotenkin mulle tulee tässä tosi turvallinen olo. Se on just se, millä me ollaan linkitty tähän äitimaahan kuin meidän sukulinjojen kautta. Me ollaan osa tätä ihanaa maapalloa. Itse mut tulee koko ajan mieleen niin kuusenoksia ja sellainen metsä ja miten niin tämä maapallo ottaa syliin. Miten mun oma äiti, toi ihana rakas äiti, on antanut mulle elämän ja sitten se veri valuu ja mä synnyn tähän ja sitten tämä luonto ottaa mut syliin ja sitten kaikki tää takana olevat ihmiset, jotka odottaa mua ja ottaa syliin, kun äiti tulee sairaalasta, niin miten ne on tuolla rakastavana mua niinku. Ja on tosi tärkeää kohdata traumat, jos on semmoisia kokenut. Jotenkin tässä kuvassa nousee mulle vahvasti esiin se, että oman hermoston kanssa työskentely, omien niinku asioiden kohtaaminen ja just se, että jokainen varmasti löytää sen oman polkunsa näihin ja joskus voi olla aikaa pitää etäisyyttä, että käsittelee sitä vihantunnettakin, jos semmoista on kokee. Jotenkin se, että otas nyt mukaan tämä ajatus aina vaan lähden lennolle. Siis niinku tuonne ajatus, mulla pitää opetella kun sen ajatus niinku portaita takas kapuaminen. Että niin se lähti se ajatus. Mutta jotenkin palaa tähän koko ajan tähän lapsen olemukseen tässä näin. Että just ehkä toi mun mieli lähti, niin ei vitsi mä saan kiinni jostain syvällisestä. Niin tämä lapsen läsnäolo vaan tuo. Mutta joo, palaa energia siihen niinku perheeseen, joka ottaa mut vastaan. Et mä jotenkin koen, että mun tarinaan ja sielun tarinaan kuuluu se, että mulla on monta rakasta. Niin tässä syntymäperheessä, jotka pitää musta huolta. Ja en tarkoita, että siis musta on vanhemmat pitänyt huolta. Mä oon ollut toki ihan pieni vauva, mutta semmoista niinku pidetään toisistamme huolta. Et se on ollut semmoinen, että me niinku, on sovittu se ja se on odotettu. Ajatellaan, että ihanasti toi indigo sinne ja noi keltaiset valoihmiset tuolta niin punomaan tämmöistä kapaloa tälle vauvalle. Jotenkin tulee olot sitä silittelee sitä vauvaa. Mä muistan, mä itse kirjoitin runoa jostain mun rakkaiden pikkusisarusta syntymisestä, niin miten sitä niinku kierrätetään sylistä syleistä lasta, kun se on niin rakas. Nyt siitä tulee tämmönen ihana värikäs asu sille. Nyt kun lepää tämmönen ihana eläin, tää on nyt vähän niinku tää norsu tässä, niin se lepää tossa. Ihan tuo violetta, tuolla alkaa violettina näkymään. Tuntuu siltä, että se on siinä ja siinä kohta valmis. Ajattelin, että kestää puoli tuntia, katon tuosta kelloa vähän tosta. Mutta nyt on se vihreä väri vahvasti sieltä. Ja vihreä on semmoinen parantajan väri. Se on vahvasti tässä kuvassa se. Ja nyt on muuten hienoa tehdä kuvaa, että ajatellaan, että tämä on, muuten näytän vielä ennen kuin mä rupean tekemään, niin näette, että on välivaihe. Niin kun tekee toiselle. Toiselle on helpompi puhua rehellisesti, sitten voi olla niin kuin, joskus vaikea. Siksi monesti mä pyydänkin jonkun toisen katsoa mulle vaikka, kun aina tarvii sitä toista välillä että näkee itsensä paremmin, mutta nyt mä niin ajattelen, että tää on niin se toinen. Niin siis parantajan väri tosi vahvasti. Että tää on semmoisen sielun väri, jonka olemuksessa on paljon sitä. Ja tähän tulee taas tää, mutta aina huvittaa, tää yhteisön merkitys, mikä tulee täältä niin syntymäperheen yhteisö. Ja jotenkin se, että miten niin kuin, se merkitys siitä yhteydestä muihin ja yhdessä olemisessa, miten ne sitä onkaan niin kuin yhdessä
käyty läpi asioita ja yhdessä opittu niitä. Jotenkin tämä rakkaus, tämä parantajan rakkaus niin kiertoo myös tämän lapsen. Et se jännä, kun itseänsä parantaa, niin parantaa myös sitä sukulinjoja ja tyskätä. Mitä aina yskittää, niin tulee sellainen olo, että joku olo, että siinä olisi niin semmoinen, just nämä niin edesmenneet paikalla. Tuntuu kurkussa. Joo, semmoinen jotenkin se, että vaikka me täältä lähdetään, saadaan siirtyä valoon ja nähdä lajin perspektiivi, mutta se henki, joka me ollaan oltu täällä, niin se on se, edelleen se Liisa tai Teppo tai joku, joka on. Niin se on edelleen se, joka niin kuin auttaa sit siinä tietoisuuden tasolla, siinä niin kuin, vaikka just Liisan tietoisuuden tasolla, niin sit sitä omaa sukua ja sitä niin kuin, et ei välttämättä sillä ole sen enempää vastauksia, mutta ehkä mahdollisuutta auttaa enemmän se, joka on siirtynyt niin valoon. Tarkoitan sitä, että me ollaan niin yhdessä, minä koen näin, että me ollaan yhdessä täällä niin ihmetellään elämää. Ja kun taide on vähän sellainen kanssa, että onkin, että tämmöisistä asioista voi puhua silleen niin kuin leikinkin varjolla, mielikuvituksen siivin. Että on tärkeää, että jos tätä katsoo joku, jolla on ihan erilaiset ajatukset, se on tosi tärkeä asia kanssa kokea sille. Nyt tulee tää vanhan rakkauden väri. Tää on niin kuin jännä tää valittu perhe ja vanha rakkaus, eli monen sielun matkan takaa tämmöistä niin kuin yhteyttä. Nyt jotenkin tuntuu, että nyt tuntuu hyvältä tää niin kuin. Joskus kun jotenkin tämmöinen yhteenpunoja tulee tästä vauvasta mieleen, että hän on yhteenpunoja. Ja ehkä hän ei niinku, ei se tarkoita sitä, että hänen täytyisi muuttaa muita ihmisiä, vaan hän niinku rakastaa niitä muita ihmisiä. Että hän punoo niinku rakkaudessaan ne yhteen ja sitten jotenkin itse muistaa, tätä itse harjoitella, että aina vaan manifestoi suhteessa muihin, niin sitä kaikista kauneinta. Ja muille ihmisille kaikista kauneinta. Jos tuntuu, että jää ajatus junnaamaan johonkin tilanteeseen tai ihmisiä jotenkin negis tyylillä, niin se on se mieli on jäänyt niinku riippuvaiseksi semmoisesta ajattelutavasta. Jotenkin antaa niinku lähettää vaikka ruusuja, näkymättömiä ruusuja. On muuten niin semmoinen kohtumainen niinku tää. Ihana tää, että on tää juurisakran väri ja sitten tää vanhan rakkauden väri, missä tää lepää. Noi, katsotaan, kuunnellaan vielä, tulisiko siihen jotain. Meinaa justiinsa. Monesti nämä toimii nämä tilaukset. Mä oon tilannut puoli tuntia kestää, niin katsotaan meneekö yli. On sellainen olo, että tää on aika ihana vauva. Just semmoinen niin kuin epätäydellisen täydellinen ihminen, niin kuin ihmiset vaan on. Ja semmoinen, että pitää muistaa omasta lapsuudesta, kun vauva tuli ja niin kuin näitte Jumalan kasvot. Se oli tullut sieltä Jumalan, tai meillä sanottiin taivaallisen vauvakamarista. Ja mun nykyisessä perheessä mun tytär on lanseerannut semmoisen termin kuin taivaan syliste. Ihana sanonta. Jaha, sitten tulee vielä viimeinen asia. Ja se on vanhan sielun viisas haaramaa ja se on kuu. Ja se on semmoinen planeetta. Ei siis planeetta. Hyvä, kun mä oon tämmönen tähtitieteilijä. Onneksi mulla on ystäviä ja puoliso, jokakin näistä mua muistuttaa, miten asiat menee. Tää on just näin. Voi leikkiä. Ja se on kuu. Jokainen voi piirtää oman taivaansa kanteen. Oman kuun. Voitaan olla myös planeetta joku, kun tää on tämmönen harmaa. Jos te tiedätte, niin mä otan tämmönen taiteilijan maalaus, kun sormella. Aina kun sormella tai palettiveitsellä hinkutetaan, niin tulee mieleen. Ja se on täydellinen ja se on juuri täällä niin sen otsassa. Se niinku, tää on vähän semmonen paino, lähteekö se paino tonne. Sitten tuleeko vielä joku väri, kun kysellä, aletaan haipaa siitä. Sitten on turkoosi vielä. Ja sitten siitä tulee tämmönen vene. Se on täällä semmonen, että vapaus omaan tiehen, vaikka on suuressa joukossa ja rakkaita ihmisiä vaeltaa, niin aina palaa siihen omaan ykseyteen ja omaan turkoosi on itse ilmaisu, omat. Vauvalla on kyky puhua myös, ihan kertoa asioita. Sitten tulee sinkyneeraus, juuri kun otin sen pois, niin se tulee tällä kyllä. Ja se tulee tänne työntää eteenpäin, kun se on Liisa Sukanen 2025 ja ympyrä
Ja se on siinä. Ja juuri 29:55 minuuttia. Tää on tämmönen aikalaji. Oikein paljon kiitoksia kun katsoit ja tule katsomaan maalausta sitten paikan päällä tuolla Tampereelle. Ekokampaamo Oranssiin. Mä laitan tähän videon kuvaukseen sitten ne tarkemmat ajat. Ihan mahtavaa. Olipa kiva tehdä tää. Kiitos kun katsoit mun omasta vauvan aikaisesta sielumuotokuvasta tehty video. Moi!